Viironkin sä oot täällä. Oon mä sua niin odottanut. Soran aikana meille vaan noita velkoja kokoontuu. Mä en tiedä, mitenkä me selvitään. Kyllä meidän on paras uskoa vaan siihen, että Herra koittelee, mutta Herra ei hylkää. Nyt pitää isädälle vaan saada töitä. Kyllä ne velaakin siitä sitten. Herra, siunaa pöytämme vaatimattomat antimet. Aamen. Ei sua tossa kunnossa voi ihmistä ilmoille viedä. Mene sinä mua. Minä olen se yhdessä saarnoja kuljo ihan riittävästi. Ja ne puheet, mitä köyhiä auta. Kaikki sua seuraus odottaa. Soran käynyt mies ja tuollaisiksi on itsensä päästä. Viina se tuntuu vielä multa tolkun pois. Mutta viinaa se mies ei hyväksy. Mistäköhän niitä töitä vaan saisi? Ne vei eilen meiltä hevosenkin.